Hei, olin tuossa äsken kaupassa ja kävin ostamassa pizzapohjia. Siinä sivussa sitten ostin heviosastolta hävikkituotteita, ostin luumutomaattia, oli puoleen hintaa tällainen. Siinä sitten kassalla huomasin, että tämän tomaattirasian oikea hinta on 7 euroa. Ja alennuksen jälkeen tälle jäi 3,5, niin ihmettelen vaan, että kuinka tämmönen voi olla 7 euroa pieni tomaattirasia. Mä oon ihan shokis. Et kyllä pantiin äijä shokkiin tänään. Nyt 7 euron tomaattitesti. En minä mitään eroa huomaa siihen pirkkatomaattiin, siihen tavalliseen halavempa. Ja nyt on jotenkin tyhjä olo taas. 3,5 tomaattirasiasta ja 2 ostin, niin tämä on jotenkin niin tyhjä olo.